Heipä hei. Farming Simulator Suomi. Seuraajat. Yritettiin tuossa kauheella vaivana saada striimiä aikaiseksi, mutta ei saada. Sitten en tiedä. Tuo Windowsin päivitys, mikä se sotkiko touhun, mutta tuota niin. Nyt katsellaan tämmöstä uutta karttaa. FS17 contest. Ja oliks tää joku crossroad? Jotakin. No se näkyy siinä alussa. Minä enää muista, mikä tää oli. Joku crossroad tää oli. Ihan sama. Tuon näköinen. Pellotto. Vikkelän muutoset. Mikäs tietää? Tuo oli joku vihreä pläntti, en tiedä mikä on. Sitten mulla on tossa tuo uusi modi käytössä. Nää roikkuu täällä ilmassa ja mun tyyppini. En tiedä miksi, en tiedä miten tästä pääsee pois. Tää on jotakin helpompaa reittiä. Kattojen kautta ei vissiinkään. Mitäpä täällä sitten? Juuu. That's boom. No niin. Sitten tosta tapulatuurilla eteenpäin otetaan täällä seuraava. Barbara. Ja Barbara hyppää sinne. Noin. Sieltä seuraava. Vielä tää viimeinen. Apina uunista ulos. Okei. Tässä katselee sitten vähän. Mistä tätä päästään mihinkin sisälle? Tämä on ilmeisesti joku Australia. Pentseerus, täällä tuli seinä vastaan. Elikkä mapin raja menee tossa, se ei ole vähän homma. Tuon kautta ei siis päästä mihinkään. Vähän se nopeutta tuohon liikkumiseen, kun tästä tuu muuten yhtään mitään. Ollaan vielä yli huomenna, kun saatana tossa paikallaan. Kauhean kiroilua taas. Getting raid of straw and hay. Tämä oli vähän pienemmäistä sitten. Hetki, onko tää joku kauppa? Ja tää on pyöräkuormaa. Joo, joo. Täällä on jotakin. Siemeniä. Sitten saa tehdä siemeniä. Täällä on. Joku hiilo. Hyvä tällä kahden aikaa yöllä tehdä. Videoa tietää, tästä tulee yhtä haukottelua kuin videosta, mutta näillä mennään, näillä mennään. No, objekteja ihan selvästi, joo.
tässä on kauppa, täällä on objekti, täällä on jonteeret. Hieno. Ja täällä sitten. Ovi. Ei aukee ovi. Ei aukee ovi. Aukee mukaan paikka. Sieltä sai löpöä. Tämä on aika ison näköinen kartta. Täällä on joku kuormavaunu. Joo. Joo, joo. Täällä on barley-pelto. Täällä on joku uusi tekstuuri. Ihan selvästi. Voidaan. Täällä on saha. Kyllä mitään muuta kuin se, että myydään puuta. Selling point wood. Puutomerkki. Ei tapahdu mitään, en tiedä mikä mahtaa olla. Joo, ei. Ei tapahdu mitään, täällä on joku. Ei se ollut koko peli. Pellellä paikata. Selling point wood chips. Tie jatkuu. Ja tie jatkuu. Lisää vodaa. Mitä? Kyllä mä oonkin. Laitettu kaupan ulkopuolelle tommonen metakka. Selling point for eggs. Selvä. Täällähän ei sitten oo tuota niin. Se oli joku rikkiäinen puu. Joo, joo, selvästi. Ei ollut kaikki kohdallaan tolla puulla. No. Mä taas takaisin sinne, mistä mä lähdin, vai missä mä olen. Eikö tää joku myyntipaikka. Bakery. Näyttää yhtäkkiä näyttää joku semmonen oleva. Ja haukotus. Täällä oli joku mesta. Mitä täällä saa? Sitä ei kukaan kerro. Mikähän tää on? Group Production Service. Selkeä.
siinä kalkkia tai apulantaa. Paskaa. Liete. Sekä noin, että tätä tuoda. Jotenkin tullaan taas takaisin sinne, mistä mä lähdin. Sieltä pahasti vaikuttaa siltä, kun tuolla on tuo iso siilo, mistä hypättiin alas. Joo. Käydäänpäs ostamassa auto. Kun kerron olemme kaupan. Siinä on kustomipaikka, missä on, mistä mä saan ostaa. Ei täällä ole lisää koneita. Deutsia. Deutsin puimuri. Deutsin traktoreita, objekteja kaikki. Niitä oli tuo. No missä tää on se kauppa sitten? Miten? Mistä mä oon? Miksi mä voin ostaa? Mistä mä voin ostaa? Tää on täältä sitten. No. Varasto, mitä meillä on koneita täällä. Nyt ollaan Massive Faction. Kase. Ykkäri. Kase. Ykkäri. Sitten on vetukorvat, kauhat monet on. Laurelli. Ruiskut, artilleri ja löyly. Itto päältä. Paalain. Siirtoauto. Lopulta joo. Joo. Oliko meillä täällä elää? Ei.
tasoisia paikkoja. Vaikka kuinka paljon. Tuolla on takapenkkiä ja on etupenkkiä. Tuo hias. Vielä vaihtaa auto. Me piti jokaiselle omaa hiasiakaan ostaa. Mitä järkiä? Sieltä tuli. Hirvittävän näköinen häslät. Aina ratissa auto ilman kuljettaja.
kaikki setät on kyytissä. Sitten mentiin. Sitä ei tiedä, mihin mentiin. Oltu ylipäässä. Tiedäpä ei vaan liikennettä. Mitkä on? Karttakin loppuu. Ja aito eläkytys ei ole vajaa jo. Okei. No, vaan menossa johonkin. Oho, kato. Pieni ilmanen. Kyllä 18 on omia peltejä. 19. Tuosta ei varmaan tule mitään pihalle, vai tulee joku pöytiä. Täällä oli joku, tästä sai jotain ulos. Tänne sitten tuodaan jotakin. Siilo. Okei. Siilo on siinä. Tää on possupaikka. Hienot kun karsina possuja. Sitten mennään tänne. Mennään välillä uimalla yli. Märkä, missä märkä teepaita kisa päällä. Siinä on yksi rattori ja täällä on tuota. Kanat ja lampaat. Siinä on uimuri. Siinä on kala. Aitaus. Lampaat löytyy. Villat tulee siihen. Miksi mä peräkärryyn joudun? Villat tulee siihen. Tästä tulee. Ei, sitä on. Ja nyt mä oon tässä aita ympärillä. Okei. Okei. Ja nyt ovesta pääsee. Koko rakennuksesta pääsee läpi. Right. Alrighty. Tosta ei sentään päässyt läpi. Kyllä täällä on joku. Vesimylly. Sijat ja lampaat. Kannat on katsottu, niin mennään sitä käymään vielä navetta. Kurkkaamassa. Se on tää perinteinen koitkeista valleja navetta. Täällä kasvaa sieniä. Navetalla.
Siinä on näköjään ollutkin paljon. Tää toisen on ehkä ollutkin paljon, ettei pysty käyttää. Okei. Se oli siinä. Sitten käydään myös katsomassa. Tämä täällä, mikä tämä täällä on? Mikäs tämä täällä on? Mikäs täällä on? Täällä on kauheat yliopuoret. Taivas alla. Hurray! Train system. Yes, yes. Yes, yes. Kiertoajelu junalla. Aha. Okei. Sitten ei otetakaan kiertoajelua junalla. Näköjään. Ei näköjään oteta kiertoajelua junalla. Sinne rautatieasema train systeemille. Ja vähän mietitään, että toinenkin juna samanlainen. Ja kumpa mä hyppäsin äsken nyt tämä. Tästä on toiseen tekemisen samanlainen. Sitten ei vertaa vain junalla mitään kierroksia. Train systeemillä. Mitäs löydä? Ai jätetään siihen autoon. Niin tuo, jos saisi kalakupeessa. Tuo. Tuolla. Sitten. Ei taas johonkin päin. Keskentää partta. Justi. Minä tämän otsoin laitti junaa näin mulla halmeen. Tulla on pion käsi.
seed and fertilizer. No collision. Porsimot ja snoppaat. Missä lampaat? Ne oli peijakas.
siihen sitten törmää. Junat oli vielä ihan täysin käyttökelvottomia. Tosiaan tuonne. Että aidosta pääsee ajamaan läpi, mutta semmoinen peuhalo liikennemeukki täällä, mistä ei pääse ajamaan läpi. Suhteellisen äkkiä käsin läpi kyllä tämä on. Lyhyet ja kokoiset pellot. Ja Yyverkele. Päästiin yli sen. Syymisettä. No näin, tämä. Nyt puisto pääsee läpi. Tällä on varmaan vettä hommia tehdä tässä kotissa. Kaikki puut on läpi ajan.
Toivosta 400 metriä tulee tästä. Ja pääsee ajamaan läpi suojaan. Toistaisin, että tää pääsee jo. Ei joku paikka niin paljon. Siitäkään ei pääse ajamalla. Ei se saa tällä taukautta. Tuolta niin herätä peli haluja tää kartta. Joo, mutta nyt oikeastaan missä on varattamisen kartta. Noni. Vähän lennetään. Sure. Tästä ikään onkaan. Pääsekö näistä kaudesta läpi? Pias. Vakiot kartturit. Ihan vakiot kartturit. No, mistä ei pääse läpi? Kato. Ulos tuolta. Ei kaittu.
Ei kai ne tuu. Siinäpä se. Mikä crossroads tämä nyt sitten oli? En jaksa paneutua tähän nyt tämä enempää. Katsotaan sitten, jos tässä vielä jossain vaiheessa innostuu tarkemmin tätä tutkimaan. Laitan videoa tulemaan, koska koneeni ei hyväksy striimiä tällä hetkellä Windowsin uusimman päivityksen johdosta. Keli, sano minä. Kelyppi. Mutta joo. Eiköhän tämä ollut tässä, teemme sitten näin. Kiitos, kun katsoitte. Nähdään ja kuullaan ensi kerralla. Kiitos, hei.